What? Aurinko tuli moikkaamaan. Mä oon menossa tapaamaan niitä yrityskurssityyppejä. Ekaa kertaa nähdään livenä. Mä en tiedä, onks ne vielä siellä, kun mä oon vähän myöhässä. Mut, wow. Täällä on ihan uskomaton keli. Niinku, oh my goodness. Winter Wonderland. Tervetuloa mukaan tosiaan tänne 14 päivän vlogmesiin. Ollaan puolessa välissä vlogmesmatkaa. Fiilikset on sellaista, että kiva olla pihalla. Koitetaan saada kaikenlaista kivaa tehtyä tässä vielä ennen joulua. Mä en voi uskoa tätä keliä. Ootteko? Sait sen. Juhlitko karkuun vai? Ai tää video? Ai joo, on. Kyllä. Nyt on erikoinen päivä, koska me ollaan tultu historialliseen päivään nimeltä Väinö on minua pitempi. Eiku tohon, pistä tohon. No ei ne oikeesti. Ei ne oikeesti, noni. No sit mennään äkkiä. Oho, sitten 20 sekuntia mennä kauppaan, ostaa kaikki mitä pystyt. Sitten tehdään niistä kurmiateria. Äkkiä. No niin, sulla on 2000 € käytettävissä. Aika, alkaa. No niin, siitä äkkiä vaan kaikki mitä saat. Hyvä, siitä saa jälkiruokajäätelöt. Hyvä, siitä saa juomia jäät. No niin. No niin, joo. Enää 10 sekkaa. No niin. Edättelee, että se ulkoinen tii ja väli on. Joo. No niin, siinä on alkuruoat jo ja pääruoatkin näyttää tulevan valmis. Oho. Mitä hän näillä kaikilla keksis? Kiitos, että olet ollut mukaan mun kanssa tässä ihanassa päivässä. Niin kuin voit huomata, varmaan
kuvamateriaalista, että on ollut aikamoinen päivä. Vietin paljon aikaa tuolla just niiden yrittäjyyskurssilaisten kanssa. Ja sitten vielä menin perheen luokse. Niin, on ollut oikein antoisa päivä. Mutta päivän loppuun, kun aamulla ei vielä ole ehitty, niin voitais avaa noi joulukalenterit. Voitaisko olettaa, että nyt on 14. päivä? Ja se eilen oli 13. Lusian päivä. Tänään on vissi 14. En löyä. Löytäks te? Mä löysin. Löysin. Coco Nib Nights. Seuraava joulukalenteri. Missä on numero 14? Oho, mulla on tänään ollut aika vaaleanpunainen päivä, niin päästiin tänne vaaleanpunaiselle. Mua vähän jännittää syödä näitä tämän päivän kalenteriherkkuja. Nimittäin... mun viisauden hammas tuolla. Niin sillä on pikkuinen... no joku... mä en niinku haluakaan diagnosoimaan tai mitään. Mutta voi hyvin olla, että sitä pitää ainakin paikata. En sano sen enempää, mutta hei, katsotaan ainakin mitä täällä on. Kyllä mä näen kuitenkin varmaan syvään tästä näin vähän jännittää. Fun fact. Yhdessä vaiheessa mun herkku, ihan herkku oli toi jogurttikuoritteiset banaanilastut. Niin, arvatkaas mitä täällä on. Ei oo jogurttikuoritteiset banaanilastut. Mut jonkunlaiset valkosuklaiset kuoritteiset. Voisko cashewpääkinä? Tai jonkun joskus pääkinät. Okei, mä maistan mitä tää. Se on täällä puolella se kipu. Niin, jos mä saan täällä puolella, niin ei se varmaan haittaa. Tää on niin hyvä. Voi mun hammas. Voi hammas. Voi mua. Jälleen kerran suuri kiitos seurasta tämän päivän aikana. Ja yksi pikku juttu, mitä ehkä Turkin kuva ihmettelee, mutta kuitenkin varmasti ihmettelet, että mitä mun iholle kävi? No, mulla oli siis rasvalappu, niin mä laitoin aurinkorasvaa. Mä tein niin 2 päivää. Ja joo, sitten tänään mulla oli siis eilen ja tänään mä tein niin, mulla oli puuteri siinä päällä. Niin sit se niinku tasotti sen värin ainakin. Mut nyt mä saan pestyä kasvot, meikit ja laitettua sellaista uutta rasvaa. Ja mä ostin sellaista aloe vera rasvaa. Niin vaikuttaisi aika kivalle, mun iho tykkää tätä tykätä. Joten... se on tosiaan sellainen pieni päivitys. Kiitos paljon seurasta. Toivotan mulle tsemppiä mun hampaakaan. Mut toivottavasti sun menee paremmin. Mulla, no ei. Oikeasti paljon on aihetta kiitollisuuteen.